No niin, nyt ollaan saatu tähän haastatteluun sitten bändin nimeltä Pääesiintyjä. Ja otais vaikka aloittaa ihan siitä nimestä, niin miksi juuri Pääesiintyjä? Miksei? Komppaan. Miten niin jos laitettaisiin nuo bändin jäsenet rumimmasta komeimpaan, niin missä järjestyksessä se olisi? Teitähän on kuitenkin, eikö teitä ole 4? Kyllä. Puolet pääsi paikalle. Että miten rumimmasta komeimpaan, että onko komeimmat tässä ja rumimmat kotona? Jos mä olisin rumin, onko se kaunein? Ei, kyllä musta tuntuu, että Maikki on kaikista kaunein. Niin joo. No, mä oon just in time. Rummut. Ruma. Rumin. Joo. Mindfieldin Maikkeli. Ruma. Sitten tulee Tony St. Steelfinger. Ruma. Ja sitten lopuksi tosiaan Mike McManus. Kaunein mies päällä maa. Kyllä. Sitten voitaisiin kysyä tämmöstä, että tuollaisesta muusikosta, että onko te niinku juuri muusikoksi olette halunnut? Ja onko Niin. sillä ollut joku tämmönen niinku lapsuuden haave vai? Sukuvika. Jotakin semmoista. Ei se mitään Paha järkevää kysymys. siitä ole. Ei siinä mitään järkiä ole. Mikä on teidän mielestänne paras menomesta Kemissä? Reenikämppä. Kyllä. Reenikämpällä on aina kova meno päällä. Kyllä. Joo. No Kemi tunnetaan tämmöisenä sarjakuva kaupunkina. Täällä on sarjakuva päivät järjestetään ja tämmöstä, niin miten luetteko te sarjakuvia? Kyllähän sitä ankkaa tulee luettu. Niin. Akuankka. Akuankka. Ei tää muuta tarvitse. No koska luette Akuankkaa, niin kumpi on parempi? Aku vaiko Mikki? Mitä sä luulet? Aku on parempi. Aku. Mikki on turha kikkanokka. Kemissä sitten järjestetään tuo Zombie Walk-tapahtuma, niin ajatteko te osallistua sitten sinne? Tuskin. Ei oo mun juttu. Tai veikkaatte, että onko tuolla sitten Zombie Love Rockissa, niin ne zombit, niin onko ne viehättäviä vai pelottavia? No. Kauneus on katsojan silmässä. Ihan mukavan poliittisesti korrekti. Ei vastaus. Joo. Teillä on kuitenkin bändin jäsenillä taitaa olla enemmistöllä kuitenkin pitkä tukka, että onko se vähän niinku pakollinen se bändissä pitkä tukka? Riippuu bändistä. No totta kai se pitää olla. Ja parta Meillä se kuuluu taitaa olla. kanssa. Kyllä. Partaakin pitää olla. Jos ei parta kasva, niin ei pääse soittamaan. No miten sitten, onko täällä noita hiustenhoitovinkkejä? Garnier. Ei. No miten noin muusikoina, niin tuo karaoke sitten, että onko teillä taipumusta käydä silloin tällä laulamassa karaokea ja jos on, niin onko minkälaiset sitten nuo biisivalinnat? Ei. Joo. Kyllähän sitä silloin tällä tulee jotakin pikku sievissä lauleskeltua. Celine Dionia. Aina varma valinta. Että semmosella helpolla ja varmalla kappaleella Kyllä. saadaan naiset varmasti. Teemu aina ihana kuunnella, kun se vetää. Tarpeeksi kumalassa. Kovaa ja kaunista. korkealla. Kyllä. No onko sitten joku semmonen tietty bändi, jonka lämpärinä te haluaisitte esiintyä? Ei. Hyvä vastaus. Ei. No olisiko sitten mikä olisi semmonen lempibändi, joka te haluaisitte teille lämpäriksi?
Mitäs näitä nyt on? Kyllä siinä aina jotakin Metallica ja tämmöstä muuta. Näitä Nää. nobodyja. Eikä tosiaan pikkubändejä. Niin. No ootteko te koskaan tuolla keikalla niin ollut niin sanotusti kännissä? Ei. En myönnä. Ehkä muutama korkeintaan, mutta... Joo, sillä lailla sopii Siinä vasta. linjalla. Kärsittekö te ummetuksesta ennen keikkaa? Mistä sä näet kysymyksen? No, aika päinvastoin oikeastaan. Ei. Eli että suolisto toimii ennen keikkaa. Yleensä. Se on hyvä, se on hyvä. Kyllä tärkeä tieto. Olisiko teillä jotakin neuvoja tämmöisille tuleville muusikoille sitten, että mitä kannattaa tehdä ja mitä ei? Heittäkää helvettiin se rämpyttäminen ja menkää kunnon töihin. Reeniä. No sitten, millä fiiliksillä lähette sitten tonne tulevaan zombeiluun tuonne Zombie Love Rockiin sitten? Miten me yleensä lähdetään keikalle? Kyllä kai me jonkunnäköisellä fiiliksellä lähdetään. Lippu korkea. Että hyvä show alusta loppuun ja vielä senkin jälkeen. Juurikin näin. Varsinkin jälkeen. Jep. Näin. No sitten varmaan tapaamme siellä Zombie Love Rockissa ja hyvä keikka luvassa. Niin tapaamme sitten siellä ja lopetamme tämän haastattelun näihin tunnelmiin, näihin kuviin ja näihin fiiliksiin. Kiitoksia. Kiitos.